oo vielä mitään. Hei, Charlotte tuli uudestaan. Joo. Tuli tuota taas. Hei! Hei! Ja sitten alkaa semmonenkin paskamyrkky. Jep. Todennäköisesti lähtee lattoo. Onpas tuttu näköisiä nimeä. Musta toi tappoi mut viimeksi siitä. No. Mennään vaan kaikki vaan sormin pystyssä eteenpäin. Vittu tää sormi on kyllä niin vääristynyt. Hei, minne se yksi jätki? Mobi käveli, siinähän se meidän selässä. Jaha, se menee siellä alueella. Ei se käveli ihan. Ja pum! Ai nyt on. Mun pitää vaihtaa ton restin paikkaa toi. Shame! Pitää olla pointaa. Charlotte ottaa turpaa siellä. Ollaan vaan tässä näin rivissä. Odotellaan sormella. Näytetään vaan keskoria tässä näin. Noin! Hei! Hei! Huomasin, se on matchmaking tällä kertaa. Näin. Mikä ääni se oli? Lähtikö pois? Ei. Ei. Tuossa on tuo. Kyllä täällä. Kato. Aata, Goldgate oli valmiin. Ui saatana! Ai. Vieläkö tulee? Okei. Ei muuta kuin ympärille vaan ja levittäitä. Ti. Mahtava heavy. Se rääkäs vaan kerran. Se kun me jossain meille täältä kautta. Oi huppu. Joo, mennään toista kautta.